No niin, tervehdys taas täältä tien päältä. Emeritus ajelee täällä taas moottoritietä. Ja moottoritie ei nyt ole kauhean kuuma, kun sataa vettä. No, tänäänkin tuli taas tässä ajatuksia mieleen. Viime kerralla juttelin oman itseni hoitamisesta. Ja sehän on hirveän tärkeä asia, niin kuin todettiin. Ja itsensä hoitamiseen ja siihen sisäiseen parantumiseen liittyy hyvin oleellisesti anteeksi antaminen. Ja siitä haluaisin jotain ajatuksia tässä nyt jaella ajaessani lyhyesti. Sehän olisi pitkä aihe, mutta ihan lyhyesti. Mä olen itse omassa elämässäni huomannut, että mitä anteeksi antamattomuus voi saada aikaiseksi. Aika usein se aiheuttaa unettomuutta ja rauhattomuutta ja sitä jää niin kuin hautomaan niitä asioita. Sanotaan että esimerkki, että joku on loukannut minua ja mä en ole selvittänyt niitä asioita toisen ihmisen kanssa. Ja niin mä jään hautomaan niitä asioita. Ja on vaikea kohdata sit toista ihmistä sitten seuraavan kerran. Kunnes sitten mä otan askeleen ja menen sopimaan sen ihmisen kanssa. Anteeksi antaminen on todella tärkeää ja mä oon joskus tehnyt sillä tavalla, että kun toinen ei hoksaa pyytää anteeksi. Jotkut on sanonut, että mitä sitten, jos toinen ei pyydä anteeksi, niin voinko mä antaa anteeksi? Kyllä sä voit antaa. Siis mä olen tehnyt monta kertaa sille, että mä olen yksipuolisesti antanut anteeksi. Vaikkei toiset olisi tullut pyytämäänkään. Ja se on vapauttanut minua. Mä en ollut enää sen jälkeen kiinni siinä asiassa, eikä minua se ihminenkään häirinyt. Nimittäin on semmoinen viisas sanonta, mitä mä olen yrittänyt noudattaa ja mä olen pitänyt sitä vähän niin kuin oman elämäni mottona. Tietyllä tavalla on se, että se mitä toiset tekee sinulle tai sanoo sinulle, ei vahingoita sinua. Useinkaan, vaan se vahingoittaa, tai miten se menee. Okei, otetaan uudelleen. Sinä et ole vastuussa siitä, mitä toiset tekee sinulle, vaan sinä olet vastuussa siitä, miten sinä reagoit siihen, mitä toiset tekee sinulle. Eli tässä me voidaan miettiä, että miten mä suhtaudun siihen, jos joku loukkaa minua. Annanko mä anteeksi saman tien vai jäänkö mä hautomaan? Ja siitä riippuu myös se, miten mä toimin niin kuin sitten jatkossa. Vahingoittaako se minua vai eikö se vahingoita, mitä toinen tekee tai sanoo minua? Ja tämä on ollut semmoinen aika hyvä periaate, minkä mä olen huomannut omassa elämässäni, että kun on pystynyt antamaan anteeksi, on päättänyt antaa anteeksi, koska anteeksi antaminen on usein myös ihan päätöksen asia. Se ei ole tunteista kiinni, vaan mä päätän antaa anteeksi vastoin mun tunteita. Mitään tunteet tulee sitten ihan perästä vähän myöhemmin, eli tunteissa anteeksi antaminen. Se voi kestää jonkun aikaa. Niin. Se on vapauttanut minut. Ja mä olen ajatellut, että se mitä vihollinen käyttää meidän elämässä, niin on juuri tämä anteeksi antamattomuus.
ja sen kautta sitten sydämeen kasvava katkeruus. Sitähän vihollinen käyttää niin kuin meidän ihmissuhteissa. Me loukkaannutaan, me jäännetään anteeksi ja sitten me katkeroitetaan. Mutta anteeksi antaminen on niin kuin märkä saippua. Minusta on ollut aika hyvä esimerkki, että ennen vanhaan käytettiin paljon enemmän saippuita, palasaippuita. Ja se kun kastui, niin se oli tosi liukas kädessä, niin kuin monet, meillä on kokemuksia. Blups, blups, se niin kuin muljahtaa kädestä pois, kun se on märkä. Ja kun me annetaan anteeksi ihmisille, niin meistä tulee niin kuin märkiä saippuita vihollisen kädessä. Se ei saa niin kuin otetta meidän elämästä. Vaan me aina muljahdetaan sen kädestä, kun me annetaan anteeksi. Ja vihollinen joutuu toteamaan, että taas se antoi anteeksi. Se taas antoi anteeksi. Mä en saanut kiinni siitä nyt. Elikkä huomaa tämä, että anteeksi antamisella on mieletön merkitys sun elämässä. Ja se on myös, kuuluu tähän hengelliseen sodankäyntiin. Ei hengellinen, no tää nyt on vähän eri asia, mutta kokonaisuutena, mutta viittaa kuitenkin siihen, ei hengellinen sodankäynti ole pelkästään rukoustaistelua tai voittojen julistamista, vaan se on sitä, miten sä elät kristityn elämää. Miten puhdas astia sä voit olla ja sä pyrit siihen pyhyyteen. Se on hengellistä sodankäyntiä ja mitä enemmän sä elät Jumalan tahdon mukaisesti ja olet puhdas astia, niin sitä vähemmän vihollisella on otetta sinun elämässäsi.